Elettiin marraskuun ensimmäistä päivää ja tänään ollaan latvalintuhommissa ja teemana olisi kiertää tämmöisiä isompia hakkuuaukkoja ja tänään meillä vierailevana tähtenä on Kidi ja katsotte, jospa me saatais joku hyvä haukku aikaiseksi ja jos ei mitään muuta, niin ainakin mahdollinen haavakko löytymään. Mutta eipä siinä, niin kävelemme tuota tietä pitkin ja päästään pelipaikoille pikkuhiljaa ja ruvetaan odottelemaan teidän. Ensimmäinen akkateri tuli tuon 80 metrin päähän ja rupesin siinä kamerata virittelemään, vaan sitä se ei kestänyt, kun koirakin siinä rupesi liikkumaan. Niin. Eipä siinä jatkettava matkaa ja katsotaan, milloin ensimmäiset teeret löytyy. Tosiaan näkyy etäisyys, ei varmaan ole kuin 100 metriä, 150 metriä teeri, jos näkyy, niin pitää melko maltilla katella ja kiikaroida ja jatketaan. Sää meillä tänään tosiaan viimeisen päälle kostaa ja oikein tämmönen sumunen päivä ja yöllä nakkasi tuommoista alijäähtynyttä vettä, niin meneekö liukas tämä tie kävellä ja muutenkin tuli nuo puujuurakot, niin saapii vähän varoa, että ei noka alleille ennä. Mutta eipä siinä, niin ollaan liikkeelle ja pysyttää mahdollisimman hiljaa, niin katsellaan. Aletaan pikkuhiljaa olla alueella, missä teeriä voisi olla ja monesti näissä kelloissa ja noissa koivuissa tälle loppusyksystä, niin istuu teeri, mutta ei tällä kertaa ja muutenkin tämä näkyväisyys on nyt niin huono, että ei tosiaan näy kuin 150 metriä, niin saapii hiljoksi mennä ja tähystellä, että itse ei karkota niitä lintuja. Mä toivotaan, että joku teeri löydettäisiin ja päästäisiin kokeilemaan. Mutta jatketaan. Niin ja sinne sitten kävi, että huomattiin teeri liian myöhään. Siinä oli todennäköisesti useampi kuin niin paljastui, kun ne rupesi puluputtelemaan, niin takana näkyy vielä kuusilla niin ne istui. Olisiko tästä ollut semmonen vajaa parisattaa metriä, niin ei kerennyt noita kamerata saa vireeseen, että olisi saanut nauhalle ennen kuin paukassu. Tänne meni tuonne eteenpäin, niin odotellaan vähän aikaa, että ne rauhoittuu ja lähdetään sitten lähestymään niitä, jospa ne uudestaan löydettäisiin. Niin me jäädään tähän kidikassa vielä vaksi aikaa passittelemaan sitä joku teeri tulisi. Jes, tuli kuin kurikka alas. Näytti ukkoteeretä. Näytti puttavan tuohon puun alle, niin lähdetäänpä koirakassa kahtomaan, että löytyykö se sieltä. Hyvä! Hyvä! Tänne! Hyvä! Täällä! Hyvä! Onko tipu? Onko? Laitamme tämä pois, niin pääsit juoksemaan. Mutta kun se ei löyty, niin meillä ei tarvitse kato kyllä kauempaa sitä ehtiä. Mutta semmonen se on. Joo, tosiaan puu alla se on, että ei tarvinnut
kauempaa ehtiä. Ei kärsi koiralle antaa, kun se ei anna sitä ukolaista takaisin. Komi ukko tein. Ja osuu on siellä, missä pitääkin tulla siitä. Hieno homma. Väh. Ensimmäinen teeri saatu reppuun ja tarkistettiin trackerista tuo ampumamatka, niin 190 metriä oli tällä kertaa. Ja tuo oma etäisyysmittari ei tällä ilmalla oikein toimi, niin tarkistettiin tosiaan trackerista. Mutta eipä siinä niin, jatketaanpa kävelyä, jospa me vielä joku teeri löytäisi tälle päin. Hiljasta on, ei näy teeriä. Tehdäänpä semmonen homma, että mennään tuohon autolle ja vedetään vähän eri paikka ja vaihdetaan koiraa ja käydään pikku lenkkiä, tehdään tulet vielä sitten lopuksi ja tuumataan sitten, että mitä päivän aikana tapahtuu. Joo, se alkaa keli pikkuhiljaa selkeytymään ja tultiin tosiaan tänne toiselle aukulle Rikin kanssa ja syöpästiin tässä ja lähdetään vielä päivän päätteeksi kävelemään pikku lenkki tuolla aukon perällä ja ajaa se tänne, niin pari teertäkin nähtiin tuossa koivussa syömässä. Ja jos tätä päivää mietitään, niin jos kaikki olisi mennyt niin kuin elokuvissa, niin olisi kolme teertä repussa. Mutta ollaan erittäin tyytyväisiä tuohon yhteeni ukkoteelle. Niin oikein hieno saalis. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kummempaa. Niin kiitos kun katsot videon ja palaatte asiaa ensi jakson parissa. Ei muuta kuin morjentti.